Joo, valitset. Tämä Simmonen. Ai Simmonen. No niin näkyy. Ai liipeekö se? Siis se näkyy livenä periaatteessa, vaikka tää on niin vaan hidas, että se ei näy. Ai näkyy livenä. Ja se on samalla kun se ampuu sen. Tai näet, tässä on vaan hyvät nuo yhteydet. Onko sulla toi kännykässä niin